No niin. Mika pelailee FTBtä ja... Täällä vähän vuotaa puut yli. No joo, ei se ollut se pääasia, mutta aloitetaan siitä, että... aletaan rakentelemaan. Semmoista juttua kuin... tällaista. ME-systeemiä. Aloitetaan ihan tästä... kontrollerista. Eli tarvitaan tommonen. Näitä pystyy tekemään tosta. Eli tarvitsemme tuon timantin silikonia. Ja silikonia nether quartz. Ja tosta tommosesta aletaan tekemään. Täällä on sitä. Tehdään vaikka tosta puolestakin. Vaihdetaan. Otetaan, että rauta loppuu. Laitetaan sinne puolestakin. Noin. Noin. Onks mitään muuta? Ei. Tarvitaan sitä hieman. Tarvitsen myös uunia. No, tehdään jotain muuta eka. Annetaan niitä nyt olla siellä. Eli tehdään noita 4 kappaletta. Quartzia, nether quartzia ja redstonea. Joo. Ja niitä tarvittiin 4. Onkohan se ihan sama, miten ne laittaa? On kai. Noin, nyt on 4 tällaista. Nyt otetaan vähän ironiaa. Timanttia. Noitakin voidaan tarvita. Mut joo. Missäs on tän tilalle, tänne. Ton tilalle, noin. Nää pois. Tarvitaanko mä noin dustiin johonkin? En tiedä, mut silikoni mä ainakin tarvitsen. Mitäs tähän tarvitsee? Tähän tarvitsee näitä. No, tullaan kohta hakemaan. Joten tikkuja tarviin, koska... olikohan se näin? Okei, katsotaan. En muista. Tarvitsen siis, että pystyn tehdä tommosen... ai, rautaa. Noin. Rauta ja sit 2 kvartsia. Noin. Sit voidaan hakea silikoonia. Miks mulla ei ole crafting tablea täällä? Jossa oli puuta tuolla. Nyt mulla on crafting table täällä. Näin. Jolloin tarvitsemme ensin tämän. Noin. Toi tonne. Toi tohon ja sit vähän silikoonia. Noin. Ja toi pitää polttaa uunissa. Okei, ehkä mä vaan tyhjennän nämä. Näistä nyt ei ole mitään iloa, kun nää vaan täyttyy kaikella kakalla koko ajan. Noniin. Nyt se on sekin. Noin. Noin. Ja sitten yhdet raudat. Nyt meillä on ME-controller. Tarvitsemme myös tämän. Chesti. Kultasia en pysty tekemään tällä hetkellä. Koska en omista kultaa. Mitäs muuta se tarvitsee? Lasia. Ja... jotain muutakin vielä. Mitä mä oon tekemässä? Ai niin, chesti. Tossahan mulla on semmonen. Mennään tänne. Koska ensin täytyy tehdä... tuliko näitä kultaisia samalla lailla? Katsotaan. Ja redstone. No tuleehan niitä. Mä haluan siihen toiset. No. Ne vaan tonne. Jep jep. Ja... sitten me tarvitaan tommonenkin. Mun pitää tehdä... pari kappaletta.
Ja jossain mulla... Tuollahan sitä. Elikkä tota, vähän tätä. Ja redstone. 1, 2, 3. Otetaan vaikka 6. Otetaan 10. 10 on ihan hyvä. Sitä menee kuitenkin. Jossain vaiheessa, eli... Nyt tehdään toi valmiiksi. Chesti. Lasia. Noita kultaisia, mitä on basic prosessoreita. Ironia. Ja noin, nyt on hard disk juttu. Ja tässä on siis tulossa, en muista sanokkaan, tässä on tulossa mun uusi varastosysteemi. Tätä tarvitaan vähäsen. Noin. Tuommoista en osaa tehdä. Uusi kultainen prosessori. Noin. Ja redstone ja silicone. Noni. Elikkä mitäs muuta tarvitsee tää? Mä tarvitsen vaan nyt sen kultaisen prosessorin. Kato, toi on korjautunut täysin. Niin mun pitää vaan odottaa, että se on tossa. Oli jotenkin prosessori, kvartsia, toista kvartsia. Ja sit loppukin. Sitten tota ihme dusty juttu ja sitten ironit vaan. Sitten toi. Ironit. Lasia. Tämä. Ja putkelo. Siitä tulee advan tai terminaali. Mitäs tehdään crafting terminaali? Kultainen, tehdään crafting terminaali suoraan vaan. Koska sitä tullaan tarviimaan. Ai tuonne, tuolla on kultaa, hyvä. Ihan sama, taisi ottaa jotain muutakin. En tiedä. Sitten mä tarvitsen sen crafting tablein kai. Oliko jotain muuta jännittävän kutkuttavaa? Missä se on? Tossa. Toi. Eiku tohon mä teen sitä prosessoria. Toi mulla on. Joo. Noin. Prosessori, mitä? Mihin se tulikaan? Tommonen. Okei. Okay. Eli noin. Toi pois. Ja sitten noin. Tulee tollanen. Se. Lasit. Toi terminaali. Crafting table. Ja rautaa. Ja sit meillä on tommonen. Tässä on nyt basic setupi. Hui. Tässä on muuten mun uusi huone, mihin mä ajattelin nää laittaa. Tai siis tässä tulee tää mun päämaja. Hehehe. Mä muutan tänne huoneeseen. Pienoiseen. Joo. Mä en nyt tiedä, miten mä laittaisin. Mihin mä haluun nää. Laitan tänne. Tänne voisi tulla tää tietokonejuttu. Eli koko homman ydin. Sisus. Ja sinne pitäisi laittaa kovalevy ja sit vielä tämä, mistä päästään kaikkialle. Noni. Siinähän se on. Tarvitsee vaan vielä jossain vaiheessa energiaa. Ja sitäkin pitää tehdä lisää. Ja Guari painaa tuolla. Jossa aika syvälläkin kai jo. Kyllä se siellä jossain menee. Joo. Sitten se on hassa. Se ei ota tuota niitä puskia, ei ota mukaan. Tota me tarvitaan aika paljon. Tää mukaan. Elikäs. Mitäs me nyt tarvitaan? Sen mä tiedän, että mun pitää tehdä tosta ja tehdä energytessa raktori. Tai energy. Tommonen. Silveri, leadi, elektrium ja elektrium. Okei. Tossa on pari tota. Silveri, aika vähän. Leadi.
Oliko siinä jotain muuta jännittävää? Ai niin toi. Noniin. Elikäs Leadi. Noin. Toi tonne. Silveri. Tämä. Ja toi. Tulee energys. Joo. Mut sit pitää alkaa tekemään. Me. Sillä mä löydän. Tämmönen kova levy, mihin mahtuu. Mihin tavara varastoituu oikeastaan. Ihan suoraan tommonen kaikista kallein hienoin tämä. Jolloin mä tarvitsen jonkun crafting table, mille pystyy tekemään helpommin. Olisiko se table? Working table? Tais olla. Tehän working table. Sillä saattaisi saada vähän nopeammin. Siis mä tarvitsen kirjan sen kirjaisen. Tosta vähän papperi ja nahka. Joten tehdään. Eiku, mites tulee paperi? Noin. Noin. Ja kirja. Crafting table. Kirja. Ja noin. Working table. Katsotaan, mitäs onnistuu. Ajan se sinne. Just tämä. Tätä mä tarvitsen. Siihen, että alan tekemään. Paitsi se ei näytä mulle tätä. Joo. ME. Mulla on kyllä kaikki hienosti joskus laskettunakin, missäköhän se vaan on se mun nappunen. Mä en nyt jaksa etsiä sitä. Laskettu, että paljon tarvitsee mitäkin aineita. Joo. No, aletaan tekemään. ME. Väli. Eli tarvitaan ensin tämä. Eli ja sitä ennen pitää tehdä näitä. Ja sitten tarvitsemme noita. Nonni. Nyt taas jatketaan ja katsotaanpas. Näitä pitää tehdä 36 kappaletta. 36. Näitä on redstonella. Säädellään. 36 tällaista. 4 timanttista. Noin. Jolloin noi tulee tonne ja nää tänne. Sit vaan vähän aikaa odotellaan. Ja 64, jos laitan tohon noin, niin 64. Ja pysyy toi tuohon yksinään. Joten aloitetaan siitä, että kaikesta 36 ei tehdäkään kaikesta 36. Paljonko tää tarvii noita? Hitsi. Tuohon tarvitsee. En tiedä paljon noita tarvitsee. Vitsi. 10. Nyt ei oo hajuakaan paljonko. Onneks mihinkään muuhun kvartsia? Ei. Eli tolla kvartsilla voidaan säädellä. Eli tarvitaan yksi stäki plus 44. Ajan toi pois. Noin. Tosta kaikesta kun tehdään niitä eko-juttuja, niin paljonkohan tästä tulee? 16. 27. Ja mitä tonne tulee tonne? Aha. Ei redstone, siis toi. Redstone. Missä mun redstone? Mulla oli vähän redstone. Redstonea. Noin, nyt mulla on redstonea.
joten voidaan alkaa noista tekemään tätä lasia. Tai noin. Noin ja noin. 6 kappaletta. No niin, nyt sieltä puuttuu ne 1 timanttinen. Jolloin laitetaan toi tohon. Tää tähän 9. Ja joka puolelle redstone. Noin. Nyt jos mä olen oikein laskenut ja minun laskuni pitävät paikkaansa, niin näistä tuohon 1 noin, laitetaan näin ja redstoneen noin. Ja ekaan tulee tämä. Sitten ja kun meillähän on nyt, mitäs meillä on? Meillä on näitä, kö? Ja kun meiltä pitää tehdä näitä. Ei kun mitäs me pitää tehdäkään? What? Missä vaiheessa olen? Ja nämä glowstoneks. Niinkö? Kyllä vain. Näitä tulee 3. Joka on tuohon, eli joo. Ja glowstonet. Kyllä vain. Ja sitten on vain viimeinen vaihe. Oho. Ja noin. Se on valmis. Siinä meni. Vaan kaikki kvartsi melkein mitä. Oho. Minulla on. Oho. No. Sitten mulla on kyllä vielä pari juttua, mitä mä tähän rakennan jossain vaiheessa. Ja ihan aluksi. Oho, ajoo vähän puut. No tämä nyt. En mä tiedäkään. Tuolta loppuu. Ehkä mä laitan sen vaan tohon. Ei, miksi mä laitan sen näin? Laitan toinen vaan. Missäköhän rehuu zombeja? Tässä lähellä. Okei, vaiko ulkona? Siinä se rehuu. Tule tänne. Oho. Mullapa se on vähän HP:tä. Sehän tuikkas oikein kovaa. Vai onks mulla... No mulla on vähän paska taivaritki, kyllä. Se tuikkas oikein lujaa. Eli... Mennään se siihen. Se laitetaan... Ja sitten, että... Noni. Sitten laitetaan kovalevy paikoilleen, noin. Ja... Sitten vaan. En tiedä. Paljonkohan tänne mahtuu siis? 63 erilaista juttua mahtuu tänne. Täällä menee vähän liikaa cobblestoneja. Pitäis varmaan alkaa vähän niinku poistamaan sitä. Elikkä kaikkea materiaalia. No ei mahu enempää. Mennään tänne. Ja tästä näin. Laitetaan ne. Kaikki tänne vaan. Ja ne menee tolleen kivasti sepösti päällekkäin. Nyt täällä on 9 eri materiaalia, joten täällä näkyy, että 9 eri materiaalia. Ja siitä on jonkun verran käytetty nyt tohon varastoimiseen. Noin. Ja joo, tänne nyt ei aluksi laiteta muuta kuin ehkä vähän materiaaleja. Se on se juttu, ensin materiaaleja. Noi alumiini, noi saa jäädä tonne. Täällä ei mitään kauhean, no obsidiani. Täältä voi ottaa vähän, voi jättää kuitenkin suht paljon kaikkea tänne.
En tiedä. Noin nyt voi laittaa. En tiedä. Laitetaan ne pois. Laitetaan noin, koska noit on tärkeitä. Tai en tiedä, jätetään putkilaatikkoa. Redstone on tärkeitä. Lapisi on tärkeitä. Ampia sit saa olla, nää saa kaikki olla täällä. Okei. Laitetaan sinne toi kulta ja toi. Noin. Hieno, nyt sulatellaan. Mitä sitä on löytänyt? Ai kiva. Mukaan. Ja noin. No tuon mä halusin laittaa noin. Ja laitetaan nyt close tonne. No paljon meillä oli tilaa täällä vielä. Aika paljon kamalle. Ja aika paljon on tota. Tossa on nyt 14 000 käytetty. Niin mahtuu vielä kuitenkin. 65 000 mahtuu. Ja kun tää on tää crafting terminaali, niin joo, mitäs mun piti tehdä? Miksi tää nyt ei näytä ne? Aikamaa. Tikenkin näitä piti tehdä. Laitetaan tohon. Isketään kysymysmerkki. Etenään sieltä kaikki noi. Pistonit taisin jättää pois. Käydään hakemassa pistonit. Niitä mä tarvitsenkin. Hihi. Vai otinko? En ottanut. Niitin tuolla. Onks mahdollista? Kaikki loput pitäisi olla tuolla. Pistonit vaan. Säilöön. Noikki itse asiassa. Mun on ton verran tota Ingvart Ingnottia. Puolet. Ei kun. Puolet stagia. Jos mä otan kaikki pois. Kaikesta puolet. Niin niistä pitää tehdä. Tosta tonne. Noin. Noita Ingvart Gearejä. Ja pistoni. Vai näin päin. Noni. Ja nyt tehdään magmatikenkineet. Noin. 11. Paljon mulle jäi tuota. Jaa, sitä on ton verran vielä. Oho. Mä haluun noin kaikki pois täältä. Siinä on yksi. Tota. Tommonen eli kolme tällaista. Siinä on toiseen. No joo. Jätetään tää tähän tällä kertaa ja järjestelen vähän ja teen lisää magmatikenkineitä, niin jätetään tähän. Moi moi. Moro moro. Jotain semmoista.